monissa paikkakunnissahan King's Kids tunnetaan siitä, että on tällaista ylistystanssia, missä on koreografiat mukana tai evankelioivia lauluja, kun King's Kids hän käy viemässä niin kuin evankeliumia kouluihin ja toreille ja kaikkiin erilaisiin tapahtumiin ja liikekeskuksiin. Niin, ja sekä Suomessa että sitten myös ulkomaille tehdään tämmöisiä tavallaan lähetysmatkoja. Ehkä just parhaiten tiedetään tämä gospel-tanssipuoli, mutta onko myöskin niinku muunlaista taiteen muotoa, joka olisi King's Kids-toiminnan sisällä? Meillä oli justiinsa ilonpäivillä, niin oli tällaista ylistysmaalausta. Yleensä kaikki, millä vaan voi evankeliumin myydä eteenpäin omilla lahjoilla. Niin, ja sitten halutaan niinku kristillisellä pohjalla tarjota sitä harrastusmahdollisuuttakin, minkä kautta voi myös evankelioida. Kuka tällaiseen ryhmään pääsee mukaan? No, tähän pääsee kaikki mukaan. Kaikki pääsee mukaan. Se on sen toinen asia, että haluaako olla mukana, mutta arvot on se, että viedä evankeliumia eteenpäin kaikki voimia kaikilla lahjoilla.